Moi, mun nimi on Pauliina. Tänään mä oon erityisen innostunut tästä. Tähän pakettiin on koottu meidän alueen yritysten osaamista, joka on kansainvälisesti tosi kiinnostavaa. Tämä on mahtavaa ottaa mukaan ensi viikolla, kun lähdetään Ruotsiin viennin edistämismatkalle ja maaliskuussa Norjaan. Intossa on erityisen paljon nyt aktiivisuutta viennin edistämisen tiimoilta. Sehän passaa meille tietää, että yritykset hakee rohkeasti kasvua nimenomaan viennistä. Inton viennin edistämisen toimenpiteet voidaan jakaa kolmeen eri tapahtumatyyppiin. 1. Tapahtumat, joissa me avataan jonkun kohdemarkkinan kysyntää, kerrotaan, minkälaisille ratkaisuille on tarvetta. Ja yritykset pääsevät myös kertomaan, mitä he haluavat myydä ja mitä tarjoavat. Tällainen tapahtuma on tulossa teknologiateollisuuden yrityksille Skandinaavian markkinoille. 2. Tilaisuudet, joissa meiltä käydään esittelemässä alueen yritysten osaamista. Vuoden aikana tulemme vierailemaan Helsingissä eri maiden suurlähetystöissä ja voimme viedä sinun yritykseltäkin terveisiä lähettiläille. Meillä vierailee Seinäjoella myös maaliskuussa Argentiinan ja Uruguayn diplomaatit ja vierailijaryhmä on tulossa Kiinasta. Heitä kiinnostaa, mitä täällä alueella osataan. 3. Meillä on tarjolla viennin edistämis- ja opintomatkoja. Näitä on tarjolla rakennusalan yrityksille Ruotsiin ja Norjaan, ruoka- ja matkailualan yrityksille Belgiaan ja agroteknologiayrityksille Sambiaan. Heräsikö sinulla joku ajatus, miten voimme olla sinun kansainvälistymisen tukena? Tuu mukaan meidän tapahtumiin, nyppää hihasta, ota yhteyttä. Näitä viennin edistämisen hommia tekee lisäkseni Suvi, Tapio ja Elisabeth. Nähdään!